Iso reppu ja pinsasteriskoopilla. Puntiskoopilla. Yrittääks joku ampumaan näin nopeasti? No selaamissa tulee jotain ihmissuojauksia, mikä tää ei enää toimi mikään näissä. Läppärissä ainakaan. Mä vihaan tommosta paskaa. Mitä sanoit? Mullahan on jotain tavaroita. Ei oo kauaa. Ei varmaan. Tätä nyt vittuilla. Jeesus. Mä vihaan niinku kaikkia salasanoja ja kaikkea tämmöstä paskaa vittu oikeesti. Totta kai niitä täytyy olla, mutta siis... Vittu. Vittu on joka paikka täynnä oikeesti vittu. Joo, se kyllä vähän vittumaista, kun pankkikortillakin on se salasana. Se vituttaa kaikista ne tehkä vittu. Ei vittu. Mä en tiedä yhtäänkyn missä mä oon, mä oonhan juokset tää tietänyt eteenpäin. Ei kun tossa on kyltti. Haluut sä aina kattoo kartasta missä mä oon? Ei, en mä oikeesti. Kap, ma, hopka. Balota. No eihän oo. On. No ei vitussa ole. On. Mä oon pakko käystä ite kattoo vissiin tääkin asia vittu. Kaikki joutuu aina ite tekemään vittu. Ja tuu ite syömäänkin tässä pelissä vittu. Siihen ei syötä koskaan. Kokhopka kap, vai? Kapma hopka. Ei semmoista oo. Kapma hopka. Kapma hopka. Kapma koolla. Karman hopka. Okei, mä oon tää ihan vitun pohjoisessa. Pieni. Nyt tiedät missä mä oon. Joo. Mä juoksen rajaa pitkin pohjoiseen toisella servulla. Mä lähden juokseen etelään sitten vittu. Toisella servulla. Tämme... Mä tuun tälle servulle. Mä tuun kun mä saan tän ukon johonkin suojaisen paikkaan täällä. Joku voi tulla tänne rajalle kenttään. Pahuttu. Jos sitten vitottis. Pitäskään mun tappaa itteni ja tulla sinne elekkiin pikavauhtia. Oot
Oot sä Elkissä jäänyt? Torro kikatti ulos, okei. Onko Elkiä tiedänyt välissä? Kato, kun mä oon niin kaukana, että tässä menee koko viikko, että mä juoksen sinne vittu. Ei, sieltä kannattaa tulla pois. Oot hyvässä paikassa. Juokset en... vaan sinne pohjaiseen niin kauan, että tulee raja vastaan. No ei sillä kuole ainakaan. No ei se nyt oo idea, kyllä mä haluun kuolla tässä pelissä. Mä oon tullut tänne kuolemaan. Millä tässä voi tappaa itsensä? Oikein millään, se ei mitään tappaa. Siis onhan tästä nyt uusia satana tehty noita... Joku sanoi, että räkseilläkin pystyy tappaa itsensä nykyään. Millä? Räteillä vittu. Mä löysin keinon tuohon, pääsin tikkalla kiipeä tuonne katolle. Niin, jos joku katto verskytyy, sillä sä et näin. Joo, ja räkseille saa siis tapettua, ja sit playerilläkin pystyy kulmaa tappaa itseänsä nykyään. Niin, flareka ne lampuu itseänsä päähän. Ei tarvi gunia ees. Haha! Haha! No en mäkään, mutta kun mä katsoin yhden striimiä, niin väitti, että pystyy. Ja sit noilla räteillä pystyy kans hirttää itsensä kai jotenkin. Aa, se on bugi. No onks se taas jotain dupinkin juttuja? How to suicide with tracks glitch. No vittu, pelkkii glitsejä. Heikkihän tykkää niistä. So sometimes you might spawn in and find yourself in this island across from Kami or somewhere else where you just need to kill yourself to get a new spawn. Quick way to do it in this patch is just drag the rags to your hand. While you're doing this, hold left mouse button. As you can see, I'm punching. Press F11 and then spam G. And you'll see what happens. There we go. Done and dusted. Eli en ollut ihan väärässä kuitenkin. Joo, mutta siis se on buki silti. Niin, no sitä se voi olla. Ui vittu, hei teka taloja löytyy heti asemissa ja panoksi. Nyt tää mosiini, mun suosikin ase vittu. Heti Winchesterin jälkeen. Vaikka heti heiti. Oi vittu, joku ampuu täällä. Se vitos, joku ampuu täällä vittu, heti kun mä synnyn sen. Ei mua kyllä vielä ampunut, mutta kohta ampuu varmaan mua kyllä. En mä tiedä sitäkään vielä, mutta oli ekan tullut, niin mä menin vittu. Niin vittu, joku ampuu ihan vierestä, vittu. Tuossa näkyy kirkkoja tää rannalla. Cerno. Itseasiassa tää on Cerno. Aaaaaah, nyt mä tiedän missä mä oon. Mä oon se Cerno siinä, kato, kun siinä on se... Kauppa. Rantasairaala ja sit siinä on se autovarausekauppa ja nosturi ja... Sit siinä on se... semmonen... rakennustyömaa. Se menee niinku merelle päin semmonen laajennus, jos se siitä... Siis kato, kun siinä menee niinku merelle päin semmonen... Tässä on tää satama-alue nyt. Tuu se satamaan, tuu se autokaupalle, koska se on vähän tossa. Joku täällä kyllä ampuu. Siinä mielessä kannattaa vähän... Siellä minussa kukaan ei ampu, se on sulle kiittää. Sä kuvittaa.
Kyllä mä kuulin tipu ampu. Älä kuseta siihen heti alkuun. Sä kuolit varmaan ruokamyrkytykseen. No periaatteessa olisi niinkin sen panostetta tuohon. Se, että mä löysin Mosin ekasta talosta, niin se on kyllä oikeesti aika saavutus. Ei niin, nyt se on paras, yksi parhaista aseista. Toisiksi paras. Paras heti vittu Winchesterin ja Heikki tähtäimen jälkeen. Jumalauta, joku ampuu konekiväryyn. Ha! Niin. Kuulit se sama. Itse saa, sä oot lähellä jos. Se on nyt edekin päivässä tää kukkuva rannan vieressä. Ja se toi ääni taitaa kyllä kuulua aika kauas. Toi ei ole kaukaa toi ääni. Mulla ei ollut ihan hirveä kaukaa. Mikä vitu asetta oikeesti oli vitu? Joko ois ollu konekiväärin saatana? Ei oo, oli toi raskaamma kuulunut. Ei se ollu AK. Tulikos tähän jo se raskas konekiväärin? Tää kuulosti just siltä vittu. Missä sä olit? Ha? Missä sä olit? Nosturin vieressä melkein. Mä näes. No et sä nääkö? Se on tarkoituskin. Missä sä oot? Jos mitään pelkää. Juoksin täältä rannasta sinne nosturille päin. Joku ampuu. Mikä toi on? Joka iso ase. Niin se, joku iso se oli. Mä otan suunnan junaradalla. Juokse suoraan. Vähän oikealle. Vähän vasemmalle. En mä kyllä näe sua, kun sä et liiku, niin mitenkään. Vasemmalle. Jatka junaradan suuntaan. Mä en liiku. Pikkuin oikealle. Milli. Siihen suuntaan vähän oikealle ihan. Ai niin tuolla se. No ei se oo kyllä näe, kun sä et vaan liikunut. Ei se oo nää. Tosi vaikea nähdä vittu. No on, mutta sininen takki nyt ei mikään paras. Ei, mutta jos se ei liiku, niin ei sitä nää vittu oikeesti. Ei millään. Jos se ei jotain kiikari, millä sitä. Tuo on tos huoltoisella suunnassa äskenä asia. Hyi vittu. Mikä tää istuu? F4, eiku, toi on ollut keskisen. F5. Eiku. Mitä vitu tää istuu tää hetki? F2. Ei. F2, joo. Miks tää nyt lopeta nyt vittu oikeesti? Mitä tää tekee tää jätkä vittu? Ei oo F2. Mulla oli oma nappi siihen, mutta se nyt enää jostain syystä toimi. Tää vissi jäi jumi. Katsotaan, kun ne ampuu tuolla toisiaan. Tuli FPS, joku kattoo autokaupungin. Vittu toi
41. 43. No se riippuu, siis sehän metristäkin, jos sä vaihdat metrin paikkaan, se muuttuu. Hei, tossa menee jätkä. Missä? Suoraan edes. Vaikka se junaradalle. Junarataa pitkin oikealle, suoraan edes. Nyt on junaradalla. Eiks? Oota hetki, vittu, hyvä hetki niinku menettää vittu yhteys hiireen. Ei vittu. Tästä on uusi hiiri vissiin. Täytyy langattua hiirissä ne paristot, ketenkin voi vaihtaa. Ei se auta, kun se paristo niin kun pystyy, se liikkuu tuolla liikaa. Aa. Se tippuu kato pois paikaltaan välillä. Arvus. Se voi tukeakin jollakin. Mä just laitoin sinne paskapaperin väliin. Missä se on se jätkö? Mulla on leka, mä voisin käydä hakkaa sitä vähän päähän, mutta järkeä takaus sen päähän, mutta... Toi auto kaupan suunnasta ampuu. Kaupan toisen puolella. Ei munkin mielestä se on hyvä idea. Mulla on vähän isompi vasarit sulla. Sanotaan ensin päivää ja sitten lyödään päähän. Tossa. Missä? Hello, hello mister, mister, hello mister, hello, mister. Stop, stop. Microphone muted. Näkikään se meidän. Stop! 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 Niin se sieni taas löyti näillä hulluilla retkillä niin yhden perkeleen teltan. Teltan? Niin. Asenna se jonne. Ei, kun se on valmiiksi asennettu. Jos sä oot kerästä, mitä tavaraa periaatteessa. Onks siellä asettua jätkellä jonne? Ei kyllä näy. Ei, servo on täynnä. Joo. Siis... Kannattaisko oikeesti tulla yhtä aikaa niinku servulle, niin sit se ei oo... Ei, koska ei kannata mennä niin täyvelle, että se tulee täällä. Tää oli 20 paikkaa, että 20 tyyppiä oli tässä vittu, ja täällä on 50 paikkaa, että ei... Tässä lukee, että maximum numbers of player has three. Niin lukee tämän. Kavittu täällä ampuu. Hello. Don't shoot, hello. Don't shoot! Can you fucking tell me why? Okay. Why not shoot? Hello. Sä löi kerran mua nyrkille, Janne, ja mulle ehkä tajuu. Janne. Oletko vielä hengissä? Oo, mä hengissä. Hakkaa ne kaikki jätket. Fuck you sen. Hakkaa ne kaikki jätket sen. Fuck you. Sanoin tänne, että tuo toinen yritti tappaa ja ryöstää. Tuli heti ihan kakkoa vittu pää. Löi kerran vittu päähän. Toi kyllä on aika perseistä. Kerran löi nyrkillä päähän, niin taju pois. Oh shit, no, no, no! Kai se joku random generaattori on tossa. Mikä on? En mä tiedä, mutta mä hakkaan. Se oli ihan hyvä peli. Synny itseasiassa viereen jo. Melkein. Mutta eläkin huolta. 6 FPS säppyy heti saatana, heti alkuun. Oh man! Karma! Karma! Friendly. Yeah, you are dead. User left your channel. Eikö se eka kaveri lähti vaan tajua, olisi pitänyt ottaa se ase ja ampua se. Kyllä sitä vaan säättää. Ois tottanut mun... Kerralla. Mä löin lekalaisten jätkään, se löi mua kerran nyrkillä, niin tipui.
se yksi hetki, niin siellä on jo full gear, niin saapuu sen sisään, että se ei osunut edes muu. Se laittoi oveen kiinni. Mä enää kerran no, mieti sitä. Mä hakkasin sitä vittu lekalla päähän, niin se ei tippunut, mutta se löi kerran nyrkillä mua, niin se saman tien mun jätkä tippui. Se oli 4 jätkää siellä. Niin, oli siinä monta. Pulkiääri yksi sekkenen, että löi vasaralla ja se kaksi oli sun kimpus. Olihan siinä monta tyyppiä joo, mutta... Instant karma. Friendly. Ihan sama miten ne sanoo vittu, kun se on ihan sama friendly vaan ei friendly, ne hakkaa heti kuitenkin. Mä en tiedä auttaako sinä siinä vaiheessa, kun mä jahdan nyt vanhaa rankkaa huudella muutenkaan. Jähän siellä, niin missä mä oon, tässä on puita. Mä olisin hameen. Eikö siellä nyt päässä tehdä tänne? Vittu kun nää täyttyy... Mä sanoin, että nää täyttyy nää servut aina kun mä vaihdan servuun. Seuraa mua satana. Mennään sitten johonkin toiselle taas. Se olisi hyvä, kun kaikki tulisi yhtä aikaa, niin päästäis oikeesti sitten niinku... Tääkin oli tyhjä tää servu, kun tultiin tänne jälleen. Täällä on melkein tyhjä vittu. Ei oo. Mikä tää nyt on vittu? C, B, E, D, N. Vittu. Ei tää selvä. Mikä tää kaupunki on vittu? Vittu kun ei näistä oikeesti tiedä vittu. Buddy in your channel timed out. T, C, K. Mikä vittu toi on täällä? Tää on Svetlojärski tää on tää kaupunki. Mä otan sitä pohjassa sitä, näyt missä sä oot. Missä? Pohjoisin kaupunki tai itäpohjoisin kaupunki on tässä mapissa, mikä tää on. Mut sillähän me ollaan lähellä. Siis en mä tiedä, riippuu se Rivasar mutu sinne. Mennyt servulla. Millä servulla sä oot? Samalla. Mä oon vaihtanut tässä. En mä oon vaihtanut. Mä oon tullut takas. Täällä on kaksi paikkaa. Nyt sielläkin pääsis tänne, jos tulis. Siinä paljon käpy. Niin sä oot siellä pohjoisessa. Joo. No en mä sit tapa itteeni, koska mä oon täällä pohjoisessa kans. Sano mikä tää kaupunki on. Täydellinen jumitus. Peretsiino. Peretsiino poliisiasema. No mä sitten... No on tästä joku matka sinne, mutta mä oon... Nyt mä Heikki taidan tietää, minkä takia tää spoonaa kämpän ulkopuolelle. No, jos siellä jotain sisällä. Jäi jäi. Niin se... Ei vaan... Tää spoonas autotaan niin kyllä takas. Eli se ei toimi, jos joku näyttää ole hukkaa. Kokeile. Niin, missä tämä Markus on? Oi. Tässä mä sanoin. Svetlojärskissä. Oli sit rumpetin, mut mä en ota sitä, koska se on niin... Ei se kai tee mitään. Tekeekö se mitään? Eipä juuri. Voi sillä uhkailla. Mulla voi uhkailla kyllä muutenkin. Mulla on nimittäin mekka hame päällä.
Voi uhkailla pelkästään sillä hameella vittu. Poliittas lukkaa. Mitä vittu on sitä lukossa? Ei. Mikä toi ääni oli? Ottais joku jonkun viesti jostain. Jonnekin. Okei. Okay. Okei. No, oli mikä oli. Näillä mennään. Lippu se tuli ylikempi kuin tää vittu kypärä. Tää näin mä tiedän. On toi kyllä periaatteessa. No, onko toi? Täällä kaikkea mitä ei vittu tarvi oikeesti täällä on. Tähän tarvitaan aika tarvitsi. Läsi poliisi. Poliisi tota hatu. Mulla on mekko ja poliisi hattu päässä, onks tyylikäs? Olisi iso reppa. Onnen Pekka. Mä en tässä oo mitään muuta kuin pukeja enää tässä. Kaikki pitää tehdä pukeella tässä pelissä. Pakko hyppää niin sit pääsee sisään. Oi siellä se maa on näköjään lootattu jo. Täällä ei niinku vittu yhtään. Tänne joku muu kyllä siis syntynyt. Ui vittu käsirautoja avain, niitä mä ainakaan otan, koska niitä ei tarvi avata koskaan, jos mä laitan jonkun käsirautoja. Heikkihän nyt varmaan ottais noikin mukaan. Niin vittu riisiä. Tää on riisi, tästä syödään koko paska pois saman tien vittu. Täällä on nimittäin nälkä. Voiko tämmösen riisin syödä kokonaan saman tien? Joo, helposti. Sitten mä syön. Siis jos sillä on nälkä. Vettä Jarskissa mä oon missä oot jännä? Periaatteessa. Niin. Häh? Pohja se vaan ihan vitusti. Tää rataa pitkin periaatteessa pääsit suoraan. En tiedä pitkin tässä kohta juosta. Niin ja sit ne kivet tietysti, jos on semmoset huonot kengät, niin on huonot sen radalla. Laivassa ei kivet mitään.
Laivan niin sohkelo, ei vittu oikein kiinnostus mennä. Pelkkä se, löytää tästä joku talas. Itseasiassa mä en tiedä vittu tästä kaupungista, että missä on pohjana ja etelä, mutta kyllä se varmaan jossain vaiheessa selvii. Jos sä löydät juna-asemaa, niin se löytyy helposti. Mä itseasiassa käyn nyt vähän luuttaa näitä pelaajia, koska mulla ei oo mitään kamaa, mä tarvii repuja. Kaikkea muutakin. Onks tässä Heikki parissa edes? On. Mistä niitä löytyy? Ihan mistä vaan. Joo, niitä pitäis olla ihan kaikkialla. Ainakin mä oon nähnyt niitä ihan missä vaan. Kävi muuten tänään 10 jälkeen Prismassa. Se on 11 auki, piti käydä testaamassa. Kaikki punaiset on tuolla hintaan ja siitä hinnasta. Häh? Kaikki vanhaks menevät tuotteet saa vielä halvempaa hintaa siihen aikaan. Jaa, mä ostin vaan uusia juttuja. Tai mä ostanut muuten kuin 2 vesipulloa ja pari sipsipussia ja yhden karkkipussi. Miks ostit vesipulloa? Häh? Miks ostit vesipulloa? 2. Niin, se on hanakin. Toi on vadelman makusta vettä. Niin joo. Pitää tuu hanasta. Olis hyvä, kun tulis, koska toi on oikeesti aika hyvä juoda toi vesi. Mutta viskin kanssa se on, niinku sopii tosi hyvin. Vadelman makusta viskiä ja viskin makusta heittää. Ei toi... Toi viski on viskin makusta, mut vesi on taas niinku vadelman makusta. Niin vittu mulle... Ootas. Tuli joku katsojakin äsken, mutta se poistui paikalta. Se reppu olisi kyllä kova sana vittu. Ui vittu mikä kaasun ambre mä löysin. Vittu nyt löytyy tyylikäs, vittu että tyylikäs. Oi oi, mä löysin Mr. Moonin kaasunaamarin. Se on kerran. Se säilyy tosta ikään häviä. Häh? Eikä aina luultu tosta niinkään häviä. Tossa tuossa aitakin. Buddy joined your channel. Enpiir. No, äsken sillä oli paikka, onko siinä ollut se? Pääs mennä vaihtaa, servi. Ihan sama. No nyt varmaan pääsee sisään. Tää jaksaa taas toimia. Vaikka hallattuu kovaa levyä. Miks se tässä näkyy rensa-asemia tässä pitu kartassa? Missä kaikki teistä ei pääs ne. Eikö? Mä oon kattaa tässä kaupungissa näy vittu ihan. Mä oon kuitenkin tossa rensa-aseman vieressä. Missä te ootte? Kärätsin vieressä. Mä oon siellä yläpuolella. No ei muuta kuin siitä ihan sinne ylös, rajalle asti. Kyllä tästä pärjätsi jossa kanssa. Valtavasti.
Todennäköisesti on. Tähän pitää varmistaa asia. Kyllä varmaan on. On joo. Ammenossa. Tää on niin iso city, että ne eksyy taas vittu. Niin, mä en tiedä missä mä oon, mutta mä oon tässä kaupungissa. Mä en varmaan oo siinä. Mä oon lännessä. Menossa lännestä pohjoiseen rajaa pitkin. Onko teillä striimi päällä? Aina. Molemmilla. Toinen YouTubessa, toinen. Kyllä. Laittakaapas mulle ne linkit, kun tuo Stassi kysyy, että... Täällä on zombi, saata. Jännä, laitat sä sen munkin linkin sinne. Te on ehkä niin huono linkki, että sitä kannattaa. Twitch.tv kautta MT1 kautta. Veikkaisin, että se on toinen. Se on. Se on tietysti oikein. Ja YouTubessa on gaming.youtube.com kautta profiilinimi kautta live. Ja mulla se on eri. On, väärä. Mulla se on eri se. Oots. Mulla se ei mene jännä näin muuten. Toimii. Ei mene, koska... Sehän niinku muutettiin, sehän on ihan ihme koodi se vitu. Se ei oo enää profiilin nimi. Ei, mutta se toimii myös sillä. Ei toimi mulla vittu ainakaan. Mulla, en. Enkä kokeilu. Eikö ei se toimi oikeesti. Et siis sen mä tiedän, että siinä on se eri linkki, mutta siis toimii myös tässä. On täs vielä toi Jarski kai tää kaupunki. On! Siis tämähän Kubahan se Lahti, missä silloin seikkailtiin tuon. Siellähän mä lemmingin iski oikeesti. Ja Petki Rotkikas. Markus, saatat saa katsojan jopa. No, tervetuloa. Tuossa olis vetojärjestelmästä. Oppis eilä toi joku sairaan. Eilä oli 9 katsojaa ennen kuin ehtii lähetys ees alkaa, kun mä säädin mun asetuksia. Vittu, sit mä... Kalettiin oikeesti pelaa, niin kaikki ihan vittu. Ja se aina menee. Kun mä et vittu, tää on huoltoasema. Mitä on huoltoasema? On, täällä on. Onks tää se huoltoasema? Ja vittu! Tässä poliisiasema. Se on siin vittu... Ei, oka tää nyt vittu. Tää pitäis olla oikein kun... Tossa on tää iso patsas. Mä en sitä vielä nähnyt kertaakaan vittu. Tää on sen verran iso kaupunki. Mä oon poliisiasemalla nimittäin nyt. Poliisiasemalle me laitettiin se jätkä sille rautoille, se pikkupoika. Poliisiasema on ylhäällä ja alhaalla. Tossa on kirkko. Kirkko, onks kuinka lähellä? Oo. Nyt mä patsaan vieressä zombia ja mä otan aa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 
Reilu peli. Janne sanoo Stassille, että terve, se tuli kahtoon sun striimi. Hello, Mr. Stas. How are you today? Mä vaan pystyn vastaan, kun mä näen, mitä se vastaa. Mä näen, mitä se vastaa, jos se kertaa jotain. Zombi. S-llä. Zombi. Zombi. S-llä ja kovalla peillä. Zombi. Suomalaisittain. Ne kuuli sut. Sut Janne. Se pisti. Siis me kerätäänkö ne kaikki te kyllä zombit meidän perään vai miten me nyt tehdään? Mä yritän päästä tosta ihmisestä eroon. Se on minä, joka juoksee sun perässä. Zombi juoksee mun perässä.
Tää pistolli kai voi uhkailla nyt zombeja, kun tässä on panoksia. Tää ei kerätty kaikki tää kylät zombit nyt jo koko ovit. Vittu, että oli lähellä osuhteen. Kyllä tää pistolli on kädessä, varmaan hidastaa vielä vähän. Mutta me ei ottaa sitä kyllä poiskaan. Jos painaa it matkalla, niin eikö niin pystyy silleen ottaa jo. Ainoa ongelma on se, että mulla ei ollut tilaa, että tiputti sen pistoon. Ai vittu. Kerro jotain uutta, hei. No mulla on mekko. Ai niin uutta. Mulla on kaasunaamari, mikä on ihan vitun tyylikäs. Se on muuten kuulta oikeesti. Janne juokse, missä sä oot? Tästä takaa. Millä? Ha? Sekota se pää, kun mitä ryhmää. Itseasiassa varmaan omakin pää menee sekoisin. Kohta lähtee tajua, että oikeesti sammuu tähän näpistille. Sä oot tulossa sinne pohjoisen kanssa. Luulen, että onks sun Janne brändäkeitä yhtään tai jotain reksejä? Jos me... Sullakin reksejä. Jos saadaan osumia, niin on siis zombista. On tää kyllä vissiin pakko tappaa, niin hui vittu, nyt tulee osumaan ja pahasti. En mä tiedä vielä, mä varmistan. Kusen vielä se suuhun, mutta et sit kehtuu saa. Tää vähän jää. Missä? Tuo, mennään. Hakataan se. Hello, I'm friendly. Microphone muted. Yes, I am. Yes, I am. Niin, pitäis sulle vastata, kun... Kysyt vissiin sieltä, missä se on se jätkä? Microphone activated. Joku nyrkitty pysty siellä. Ei vaan. Toi on zombi. Kiipiskö tänne ylös? No, tää varmaan pelaa ihan vitusti. Eipä se oo tossa. Jääks se? Kuoli. Joku sai potkut just. Ei siinä zombi takaa. Älä. Se kuoli tää jätkä vittu. Ei se kyttu, ei se noin nopeasti kyku ollu vittu. On tää joku toinen. Vittu nyt pataa. Tai sit on niin heikos kukku. Ei sillä oo mitään viemää. Erettä se vois kyllä olla tota... Vois olla reaksi taas. No mulla on pantake. Paljon. Pantake. Niin yks vai? Ootsä käynyt tän talon? Katso. Ei. Mä tarviin reppuun ne vitu oikeesti. No siinä on reppu siinä, pelet siinä vieressä. No tää vittu varmaan lähempänä. Menit sä sinne taloon? Joo. Alright. Ei siellä oo mitään, mitä sä teet siellä on kauan? Vai missä? Ai siis tuohon, mihin taloon sä menit? Tähän. Niin, mä aloin tähän. Aa. Oisit mennyt. Onko teillä reput? Ei. Ehtii sen purlisäkin ja köyven, niin saa sen repun tehtyä. Jannalla ei jossain reppu jämmosta. Tossa vieressä. Et se ylös. Joo. Se hatu. No kun periaatteessa hyvä, että nää prismat on yhteen tästä auki nykyään lauantaisinkin. Vähän säälittää nyt työntekijät.
10 aikaan kävi siinä ja asiakkaita oli varmaan 15 ehkä maksimi. Henkilökuntaa siellä on kuitenkin aika paljon. Mitä ne sitten tekee siellä, en tiedä. Se teki sen virhe, että se huitas, niin se menettää matkassa aika paljon silloin. Näissä jossain mökeissä olisi ollut varmaan reppukin vittu. Älä mene sinne mökkiin sään. Juoksee ihan vitun nopeasti näitä zombia. Pääsi jäädä jo. Niin jonkun matkaan, mutta ei se kohta. Kohta se luovuttaa. Siis onko se taas siellä katsomassa vielä? Jänne. Onko sä näe, kun ei sulla kahta näyttöä? Lassi lähti nostan hake pizza. Se laitto, jätti varmaan seurannan päälle, mutta lähti hakemaan pizzaa. Tässä on soukka siellä, pizza siellä. Niin jos sinne tulis. Onks se oikeesti hyvä? En mä tiedä, mutta se on vaikka Prisma, se on aina auki. Koska, siis oikeesti tässä Leppävarassa oli hyvä, siis tää Marhabahan on niinku legendaari, se on ollut 30 vuotta samassa paikassa. Oikeesti. Mutta se laatu niille, niin sekin nyt on alkanut vaihtelee niin paljon, että mä en vittu vaan enää tilaa niiltä mitään vittu. Mä lähdin luoteiskulmasta juoksemaan sinne itäänpäin. Meni sisään, mitä vittu. Mä en käytä tää paikka vielä auki, mä oon lasankkaista. Tilasi. No paras oli toi, mikä tässä tuossa alakerrassa oikeesti toi. Ah, oh, niin se, joo. Mä vedetään kiinni. Tätä, siis se oli oikeesti aika siinä oli hyvät ruuat oikeesti, hyvä kokki. Oli siellä hyvät saattaa. Niin tota, ainoa periaatteessa vitusilla paikka, missä on hyvät ruuat ja sitten tässä menet 10, että sitten kun se menee 12 kiinni, katsoo se on silleen, että etkä sä nyt saatana tuu tänne vittu. Mä oon vähän himaa vittu. Että se on hyvä ravintola tai tommonen. Eikö ei täällä ole asiakkaita, just tulos porukkaan sisään. Se yks muija tuli joskus 11 aikaa oli tulla sinne, niin se kadulta huusi se muija, että me ollaan sulkemassa. Se sanoi, että täältä 12 auki, ja vittu, täällä on auki ollut 12. Ei me olla. Et me pannaan kiinni. Se muija huusi ihan, vittu, se suuttui niin vitusti se asiakas, se huusi tuolla pihalla oikeesti. Päin näköä niille vittu. Vittu teillä auki olla ja teidän pitää noudattaa niitä saatana. Ei siinä kauan mennä, nyt se pantiin kiinni koko paikka. Se ei tullut mitään tilaa tänne. Ei. Siinä lukee, että remontti vittu, mutta remontti, ei siellä mitään remonttia. Mä ajattelin, että mä ite ostasin tuon mestä, jotenkin ite tähän oikeesti kunnon paikan vittu. Voin siis saa vähän rahaa siihen. Mä ajattelin, että Sylvanin kanssa voitais perustaa siihen ravintola. Oikeesti suunniteltiin vähän, kyllä. Ja niinku ihan läpälle siin kuitenkaan. Noniin. Nyt erotutaan hyvin. Kato mun maski, eikö se tyyli? Hyvä juosta toi nassepaski. Häh? Niin, armeijassakin mä otin sen pois, kun mä en nähnyt mitään, kun silmälasit ei mahtunut sen väliin.
Sano Lutille, että vittu, tässä on kaksi vaihtoehtoa. Joko mä pidän tän vittu nassen päässä ja jää paikalle, tai sitten laitan silmälliset päähän ja sitten mä jatkan matkaa. En se mahtanut mitään, kun mä en nähnyt vittu mitään, jos on kirves mulla. Nassen pitäisi olla semmonen, että se mahtuis lasit niinku alle. Jos ei sulla vittu silmällä sen, että sen näe mitään pimeässä me tässä. Oikeesti. No mutta ensinnäkin pimeämmettähän se yleensä on. Ei se Lutti sanoi, että miksei sulla on maskia nasseen päässä, kun se oli semmonen harjoitus, pitää päässä se paska vittu. Monta tuntia, siis sehän kesti joku 4 tuntia kävely pimeäs metässä. Mä sanoin, että vittu mä en näe hevon vittua tällä, että voin mä laittaa se päähän, mutta mä en sitten kyllä liiku mihinkään vittu. Ei se alkanut sitten väitelee hirveen kauan. Oli muutenkin hyvä patahan mä olisin kanssa. Sanoit, että en mä näe vittu hevon vittu, kun jos nää lasit ei oikeesti mahdollista tonne väliin vittu. Päästään tässä ulkopuolelle. Ei paljon auta sinne. Teippaa siihen vittu. Ja mut se on paska paikka niinkö se joutuis käyttää niinku nasseja ja on lasit. Pitää saada nasse vahvuuksilla. Onko semmoista? Periaatteessa siinä on se bisnesidea. Just keksit sen jännä. Tuohan niinku oikeesti ois. Aika monihan käyttää laseja kuitenkin ihmisväestöstä. Aika iso prosentti. Mielikö tulee maailman loppuja? Pikkasen nasse, jes. En jaksanut ottaa, mutta löytyi teltta-autoja, tai itse asiassa kaksi teltta, autoteltta, jossa on autoja, sitten teltta. No ei kannata tietenkään ottaa. Se on asuntoauto, jos se on autoteltta. Tai itse asiassa siinä autossa ei ollut akkua, eikä tulppaa, mutta mulla on tulppa. Ja on tällä rajalla. Ihan tämmöinen. Jätit sinne vaan. Et sitten halunnut ottaa niitä. Ei, juokseminen on mukavampaa ja tekee sullekin hyvää. Mulle? Niin. Kyllä mä taksilla yleensä menen niinku ympäri metsiä. Sarma kakkosessakin tuli. Se on melkein tuossa luoteiskulmasta vähän matkaa juoksua. Itäänpäin, niin. Me ollaan Berettinos ihan justiin tuossa sinne, että näet jakaa sun eväät. Me tarvitaan aseita. Päästään poliisiasemaan. Mulla on kirjassa, mulla voi hakata... Pumppuhaulikko tuolla repussa. Janne, pysäy heti. Tai käydään kusella, mennään tähän puskoon. Eikö sä keittää kustittaa radaa? Kato, eiks tää on hyvä tälleen, kun on tässä piilossa, että tää reppu... Voi vittu tätä peliä. Reppu loistaa vaan tosta vittu. Ei. Tää on tosi oikeesti. Mun piti laittaa kirjus vaan pikavalikkoon. Kuka? En mihinkä tässä puskossa. Mikä on vittu... Löysin pään pensaas. Mä seuraan sun jättävän, ei vaan vittua. No mä se eka puskaa tietysti pääni vittu. Siis tää tänään... Tässä mä oon vittu. Seis. Mä seurasin tuonne heko vittumasti äsken sun. Siis se oikeesti mä seurasin sun jätkä meni sinne. Näin se kyllä sinne mennyt. Koittaa tosta riikasta näet sen siitä. Sinne se juhas. Jaa, no sitä mä en tiedä mistä se jo. Mä kattelin mihin... Mä menin tähän puskaan jätkä juoksee. Onko sulla Janne mitään vettä sillä jätkellä? On, 4% pullossa. Vittu tää kuolee Janne tää jätkä. No mä käyn oikeesti kusella. Mulla on yks limupullo. Laitas tähän.
Jos löydätte niitä omenoita, niin ne auttaa. Mä näen sua, kun sä oot satana. Aiku niin, siinä. Okei, okay. Juon sen, sit mä lähden kuselle. Ei, Heikillä olis hyvä keari tänne servaan. Tää ei jännä mitä mä seuraava joku muu on. Ei oo ku muu. Se voi olla. Oota, mä koitan, että mistä tää pikavalikko. Ei toimi. Miksei toi toimi vittu? Mä saa kirvestä pikavalikkoa. Aiku nyt sain. Connection lost. Connected. Toimiks nytte? Nyt kuulun. Äsken kuulun mun vittu yhtään. Ei kuulunutkaan. Jotain ne Frostia nääkin sanoi ja pyyti muokin sitten tota niitä TeamSpeakia. Kuuletko, että me mennään niitten TeamSpeakiin? Niin, niin. Kuule, ajattele. Kosiskeli. Kuule minua sinne.
BetTeamSpeakissa on $1,000,000, jos voittaa sen, mutta sitten tuskin voittaa. Joo, se arvonnosta ei pitää eikä osallistua. Kukaan ei tiedä, miten siihen voi osallistua. Eikä sitä ole vielä päätetty edes, miten siihen voi osallistua. Ei, jos siihen voi osallistua. Ja jos siihen edes voi osallistua, sekin on toinen juttu, mutta kyllä siinä voittaa sen miljoona, sitten se voittaja. Niin, tai sitten se joutuu maksaa sen. Itse asiassa se voi myös kääntyä sille, että siitä joutuu niinku oikeasti maksaa, koska se... siis siinä on kaksi vaihtoehtoa. Se on joko niinku voitat miljoona, tai sitten sä häviit ihan vitusti. Onko sulla? Täällä on itse asiassa yksi sisällä. Hei, kirves. Mulla on kirves, mä löysin tuon äsken. Ota se käteen, vittu. Vedä se kirves käteen, Janne. Mulla on kirves kädessä. Vedä se käteen. No älä vedä sitä. Mä vedin käteen. Mennäänkö me poliisiasemaan tappaa kaikki? Hei, oota, mä otan 5 kipaa, kun mä uskallan mennä selvinpäin sinne. Oota, hetki. Se on ihan varmasti joku vittu. Se on lukossa, ne ovet siitä. Kiinni vai lukossa? Lukossa. Niin, eli veikkaisit, että siellä olisi joku sitten vai? Onks ne oikeesti lukossa? No, kun mä kävin tää viimeksi, kun en ollut kirvesti tai mitään. Siis täällä on sit joku vai? Napaa ove kiinni. Laita se. Sen takia, koska kuuluu sitten ääni vittu. Jos ku avaa. Tää on tyhjä, tää on luutattu. Tää on tyylikästä ja mun jätkä. Mä kyllä haluais millään vaihtaa top poliisi lukuu, mutta... Sit saa kyllä enemmän slotteja vittu. Pakko vissiin vaihtaa vittu. On se pakko, ei siihen vaan auta mikään. Ootsä se ylhäällä kakkosessa? Ei, ykkösessä. Mä oon kakkosessa. Mä arvasin sen. Mistä? Vittu oikeesti. Ai joi. Vittu, siellä on kyllä semmonen mielikuvitus taas, ettei tommosta oo kyllä kellään vittu. Sä luulet taas jotain vittu. Ihan varmaan. Mulla on ase. Mulla on ase. Mikä ase sulla on? Rakki. Onks se ihan panoksi? On mulla yks lipas. Ah, mulla joku jätkä sitten kohta. Ihan mulla. Tekeeks tos tunnpataan, ei yhtään mitään? Joo, ja ei. Eli ei. En ota. Se on tehokas, mutta se tarvitsee parittua siihen. Okay, ei oo. Ei oo. Anti-stab west, oi vittu. Kato. Toi on oikeesti hyvä. Jos joku yrittää puikottaa mua vittu puukolla. Hei, nosta toi lipas mulle. Mistä? Tästä huoneesta. Toinen kerros. Kolme. Täältä. Pöydällä on PM73. Tulle. No, mä en pysty nostamaan sitä. Se on 5 €. Onks se luonnossa? Tyhi! Janne näyttää jonkun pikkupojan kadun toisella puolella. Onks siinä mekkoja käsiraudat? Se on siinä. Siinäkin mekossa ja käsiraudoissa. No sitten vittu. Ai vittu, mä voinhan nää housutkin, koska nää... Ii vittu, nää on kyllä kuraset oikeesti. Näissä on tehty jotain vittu rumaa. No, oli miten oli, mutta näillä mennään vittu. Mikäköhän kylä tää on lähellä rajaa täällä ihan pohjoisessa? Olisiko keskellä karttaa suunnilleen? Näetään vittu täältä ennen kuin kuollaan jännä. Missä kypärä löysit? Sen mä löysin ennen kuin mä tulin teille. Aika hyvä. Onks sun visir, sivirki siin? Mulla on sivirki siihen kypärään. Hieno. Nyt päätään vittuun täältä. Missä sieni on? Sieni meillä on nälkä. Keskellä mappia ja puu.
Pikku Sieni, kylä. Meillä on nälkä, tuu ruokkii meitä. Tuolla on zombi. Joo, ei mennä sinne. Minä sinne, missä sieni on. Minä korkaan. Janne. Te, ei, kun teidän pitää tulla ihan pohjoiseen rajalle. Että missä mappi loppuu. Mä en nyt sinne vittu mennä. No vittu, mä tuun siellä vastaan, satana. Mitä sä luulet, että mun tehneen? Mä oon telttakylästä asti satana juossut rajaa pitkin. Tutkimusmatkalla. No joo, löytyi tuossa ollut auto, mutta kun ei ollut akkua ja sitten tota semmonen autoteltta on siinä. Se on tuossa, ota nyt, luoteskulmasta pikkusen itäänpäin ihan rajalla, niin näkyy kun katsoo oikealle, niin sitä näkyy semmonen hirvitornin vieressä, niin siinä on autoteltta ja siellä on volka ja sitten tota siinä vieressä on semmonen pikkuteltta. Taas Heikki, kuule nyt unelmapaikka sun perkele. Auto aku eti ja tulppa ja käppistään siitä kuule kärryn kuntoon. Nyt on kaikki renkaat paskana. Ja sinä näytti olevan renkaat ehdi. Tää on tyylikästä mun jätkä oikeesti. Outfit, kyllä sopii tälle. Paitsi nää vitu raiskatut housut on kyllä aika paska. Tai oikeesti jossain hevosen vitu tonnassa kylpenne näillä vitu. Tai jossain lehmä. Nave tässä vitu varmaan kylpenne siis on taas astiassa vitu. Tai sit sen näköistä. Tai sit täällä on tullut paskat housuun, se on yks vaihtoehto. Mä ne paskoja. Niin, no ei siinä ollut. Siinä oli kolme vaihtoehtoa ja... Noin. Joo. Voi olla, voi olla. Tietähän kylä tuossa ihan melkein rajassa, pohjoisrajassa on kiinni. Siis Svetlo. Smirnovo, Starjaara. Svetlohan siinä ihan... Jos lähetään niinku tuolta luoteiskulmasta tulemaan. Onko sun siellä karttaa siis oikeesti? Beretski, siellä on Beretski. Beretski on siis siellä ihan... Se on se viimeinen kaupunki, se on ihan meressä kiinni. Se pieni, pieni kylä. Eikö luoteiskulmasta? Eikö luotees mulla, se onks luotees? Joo Markus, sä oot käynyt armeijan sun. Tässä nyt sen verran kuitenkin ryhdistä. Toi itse asiassa siellä pidä paikkaansa toi, että sä oot käynyt armeijan niin tohon kompassiin. Meillä pitää, ei... koska mä olin viestimies ja mä olin meidän ryhmäjohtaja. Meillä oli niin. Ketkä yritti opettaa meitä kompassin käyttöä ja kartan lukuun, niin ei niillä ole hevon vittukaan haju. Niin, mutta mä olin meidän ryhmäjohtaja. No ilmakossa on se, mikä joutui lehtiin. Ryhmä sotilaita eksyy. Peret siinä on vittu Suomessa. Sitten kun vedettiin kaapeleita. Kartankaa. Katteliko jätkät juoksee siinä. Ja osas ne kattoo ihan hyvin kompassilla suuna ja lähetään tohon suuntaan. No, sitten ei päässyt juokseen, jouduttiin juosta noin puoli kilometriä toiseen suuntaan siitä. Jätkät jatko kompassin suunnan kattomista. Joo, eikö tää kompassi näyttää tonne? No, eihän tää nyt vittu enää tässä kohtaa, kun me ollaan juostu eri suuntaan, helvetin pitkä matkaa. Miten niin? Mä kato, me otettiin tuolta suuntaan, niin pakko asua tossa suunnassa. Sinne vaan. Nyt mä suunnilleen tiin, mä oon tuossa kartallani 057-058. Siis mun suosikki mestä tässä pelissä on Gorgon huoltoasema. Missä? Se on oikeesti. 057-058 tuolla ylhäällä on tuo numero. 057-058 NVA:lla. Ei ku ihan ylhäällä 001 kohdasta. 057-04. 057-058.
Se on tuossa Krishino alapuolella ja Kapanino yläpuolella. Ainakin tämän kartan mukaan tulla lukee, mikä mulla on tässä pelissä, niin tuossa on 057. Katsotaan väärinpäin niitä tuolla. En mä kato ainakaan. Vasemmalta oikealle. Joo. 057, 058. Viides ruutu on Krishino, Kapanino, Polesovori ja Starjärveli. 058 ylhäältä alaspäin niin on Kapanilon kohdalla. Kapanilon yläpuolella ja Krishino alapuolella. En tiedä, mutta tuolla ihan niinku pohjoisessahan mä oon. Tän tuossa rajalla. Starjaari ja Krasnoi välissä. Jos mä katson tästä alaspäin niin kuin karttaa vähän, niin sitten tää on niin kuin NVA, niin ihan tuossa Stärsyn päästä lähtee tuo ruutu ylöspäin. Tää ihan siis pohjassa, ihan pohjassa, rajalla. Nolla nolla viisi, ei kun nolla viisi seitsemän, nolla viisi kahdeksan. Se on Bondi. No ei kun se on, mä sanon sen haitarin sieltä ylältä. En mä sano sitä vasenta reunaa ollenkaan. Pystylinjaa mä en sano ollenkaan. Se on 001 se pystylinja. Koska mä oon ihan pohjoisessa. Niin, jos kuuntelis. Siis sä sanoit 057, 058, mutta eli 057. Niin. Ja mä sanoin, että se on ihan pohjoisessa on. Ihan pohjoisessa, ihan pohjoisessa, niin silloin se ei voi olla. On meillä siinä kompassimiehet. Onneksi mä oon GPS. Meillä on vähän vanhentunut toi ohjelma. No niin, niin. Siis toi versio. Vanha versio. Elikkä vasemmalta oikealle 057, 058 ja sitten ylhäältä alaspäin 001. Se tuosta järkevämmältä. Eli toi on Atlantikin henkilö. Se kuulostaa järkevämmältä, mutta se ei ole yhtään eri asia kuin sanoa, että 057, 058 ja on rajalla pohjoisessa. No eiköhän se silloin ole niin kuin 001. Meidän koordinaatit on tällä hetkellä, otas mä kurkkaan. Ei meitä löydy edes kartalta. Me ollaan arvioitu 106, 105, 05, 8, 05, 7. Onko se Janne paljon? Näet se Janne YouTube paljon? Mä oon tämmöisessä paikassa Janne. Just tässä kohin, niin täällä on hirveästi. Näet sä, onko siellä katsojia yhtään ollut, tai onko? En mä tiedä mikä toi yksi on, onks toi vai ei. No yksi on aina hyvä, mutta... Okei. Okay. Joo. On tämmöisessä paikassa, joka muistuttaa melkein Raatteen tietä. Aaaa, nyt mä tiedän mistä. Se joo. Siinä on niitä tankkeja niin pyrosti paskana. Mä sanoin sen vitsillä, mutta Heikki sanoi sen vissiin oikeesti. Teekö mä oikein muistan se paikka? Mä oon sen käynyt juoksemassa. Okay. Ja nyt mä jatkan edelleen siitä rajaa myöten pohjoiseen. Ei ku tonne itään. Ollaan vissiin kohta lentokentällä, tai tämmönen on. Kyllä. Koska no, tästä mä ajan Skodalla ajoin tästä Lemmingin kanssa. Lemmingin oli takapenkillä näitä pimppiä. Taisit olla sinä takapenkillä nallepuku päällä pikkupojan kanssa. Lemmingin istu vaihdekepin päällä. No, jos sitä nyt vaihdekepiksi sanotaan. Kyllä se hyvältä tuntuu. Pieniä söpö. Niin. Pieni. Vaihteen siirto väliin tosi pieni siinä kyllä joo. Itseasiassa Lemminghän sanoi mulle se vuokatissa silloin, että kyllä se varmaan tuntuu kuin sormi.
Jos ei mä oikeesti sano, sen sano. Se oikeesti sano. Markus aina kepittää kaikilla, niin ykkösestä kakkoseen. Et se jää jumiin kakkoseen. Ei mä kakkoseen mä en koske enää tästä lähtee, koska mä oon ite niin paljon nähnyt sitä ongelmaa siellä päässä. Eihän se kiinnostus vasta kasvaa. Oon mä kerran kokeillut, kyllä mä sen tunnustan, mutta se oli... Kerran mä oon kokeillut kakkosta, enkä... Ei se nyt niin... Siis oikeesti... En mä edes halunnut! Mamma halusi, että pakkohan se oli. Itse siis sen sinne laittoi, vittu. Mä en sitä sinne laittanut, vittu. Oli ihan vieto. Ei oo. Mä en tehnyt mitään, vittu. Oikeesti. Käytti ihan... ...kädessä, mutta se vaan vittu tuli siihen. Vittu, kun se laittoi se... Se oikeesti laittoi sen sinne. Mä olin vaan sitten... No joo, okei. Okay. Mennään tälle tällä kertaa. No ne kato, ne tytöt on, tykkää siitä, kun pienellä vehkellä tulee sinne. Siellä ei osaa sanoa kyllä omasta kokemuksesta. No ei, kat, siellä on... Kans pieni niinku mulla. Siihen voi auto sitten. Nimenomaan. Sehän mulla on. Täytyy lähettää nuo... Mulla on kaksi ladaa. Täytyy lähettää Markukselle nuo tarpeettomat... turhaksi jääneet kumit, niin se saa vetää solomuun ja leikata keskeltä kahtiin, niin... Saa käyttää kaksi kertaa. No en mä oikeastaan käytä kumia. Niin. Hiljasta on ollut viime aikoina. Ei oo pikkupoikki. Ei ole löytynyt hametta eikä käsirautoa viime aikoina. Vittu mä ostan sulle käsiraalat ja joku palettimekoon saada. Siis se oli Jani. No molemmille. Mä ajattelin, ei jännä, ei ollut vissi silloin. Kun jätkät vetäis kato vaaleanpunaisessa palettimekossa. Näetkö se, että käsiraateen kanssa hakemaan kaljaa. Se on YouTubessa koko episodi. Janne. YouTubessa mä otin 4 tuntia. Ei sit tarvi 4 tuntia. Kevät sen, se on oikea seko. Ei se, eihän 4 tuntia riitä mihinkään. Varmaan se yli 6 tuntia varmaan se lähetys. Mutta... Pikkupoika-episodi on semmonen puolen tuntia suunnilleen. 45 minuuttia varmaan se episodi. Siitä kun me sanotaan ensimmäistä kertaa, että hei. Se ei edes tiedä mihin se ryhtyi se pikkupoika. Oikeesti. Se varmaan katuu sitä vieläkin vähän. Jani oli kato kylässä silloin, mutta otettiin tuplaa headsetit käyttöön. Janihan hoiti sitten kunnon roolipeli siihen. No ehkä mä syytän sitä vähän liikaa tästä asiasta. Ei kans sentään. Kun... Täh? Ei kans sentään. Painempi syyttää vielä toisia sanoa vastaan. Mua itseasiassa kattoo nää videot tänne. Kyllä se valittaa... Kyllä se näistä aina valittaa, kun mä vittu olen sieltä. Aamulla 7 aikaa se puhelin. Mä vähän katsoin, kun olet taas. Ois vähän taas feedbackia. Mulla on tästä tämmönen pieni lista, mitkä mä tein. No miten sä sanoit tuossa kohdassa 1.2.3.18? Mä en muista, että avaa se kone. Mä ootan, mä avaan tuon koneen pikaseen. No ei mä vittu näe mitään vittu, kun mulla ei ole lasetta. Mä laitan lasit päähän. Ei laita. Mitä sä oot tehnyt oikein? Kuka tänne tuli, Janne? Täällä on joku muukin. Oot sä se ylhäällä, alhaalla? Tässä talojen välissä. Aa, niin kun sä oot sinä. Okei, okay, selvä. Selvä peli. Onks tää kaivoa vittu hei? Siinä. Mä ei ollut kovin... Mä olin kaivon päällä. Mä seisoin kaivon päällä ja kysyin, onks tää kaivoa tässä kaupungissa. Kai täällä sit on.
drink all. Ei vittu, drink all. Cancel. Drink all. Onks tää vadelman makusta vettä missään kaivossa? Tässä. Monta pulloa te pitää juoda, tää tulee täyteen tää hetki. Katsotaan. Ei oo kahdella vielä täynnä. No kolmesta alkaa jo vaihtaa high rate tekstiä tossa. No, mä oon jo joka tapauksessa. Kohta varmaan oksentaa vittu kaikki pihalle. No niin, hakereitit. Ei tää vieläkään vittu, mä joo, tänkin vielä. Ole vieläkään, mä pakko juoda kerta vielä. Kerta kielan päälle. Mistäkään sanonta tulee kerta kielan päälle? Minkä vitun kielan päälle oikeesti? Oikeesti jätkä, miettikää sitä. Kielon päälle. Siis kielon, se on se kukka, vai kielon? Se on se... Mä en tiedä, kumpi on oikein sanonta, kerta kielon ne. Päällä vai kerta kielon päällä? Niin. Siinä onkin miettimistä muuten vähäksi aikaa taas. Mitään sitä. Mennään, mihin mennään? Missä oot? Onks tässä kämpäs mitään? Missä kämpäs? Tää kämpäs mitään tässä vieressä. Vihreä vai? Ylempi. Niin vihreä. No ovikin, mutta ei sitä saa kaupin. Ei saa ole yhtään mitään, joku on käynyt luuttaa, joku ampuu meitä just. Vitu tamma, mä heitän sitä kirveellä otsaan. Mulla oli äsken yksi katsoja, vittu mä olin ylpeä siitä, mut se hävis. Siinä vasta alettiin juomaan vettä liikaa, se hävit. Se oli hyvä, että se hävis, koska se oli joku jenkki varmaan. Ei se mitään. Aina vähän loppupeleet näin Suomen lähetykset siis sillä tavalla katsoin. Ja mulla on Suomi kautta Englanti lähetys kyllä. No mullakin Finn kautta Englanti lähetys. Mut se suomi aina karkaa ne viimeisetkin oikeesti. Jos sä et paa mitään kieltä siihen, niin silloinhan se tulee enki oikeesti. Oikeesti tulee enemmän. Mulla on käytössä tissit, niin mulla on 700 katsoja. Mä laitan siihen, että näkyy... Sienen pippeli näkyy täällä. Sika saa 10 000. Ei mulla tarvitse olla 4K lähetys. Krasnostavi. 093 tai... 100, jompikumpi. Tuolla ylhäällä. Eikö se sitä rajaa pitkin vai? Juu. Mennään Krasnostaviin luuttajan, ja siellä on hyvä tavara. Hyvä staffi löytyy sieltä. Ja voi sitten mennä tuosta lentokentältä lähteä, jos te olette siinä. Me siellä vielä. Mennään Krasnostaviin ensin. Mut se on täynnä tää jätkä, kun vedin tuon murapaketin. Tuosta lentokentältä, jos te niinku suunnilleen tuosta 119 ruudun kohdalta lähdette vetämään ylös, niin on ihan ok. Ihan vitu kova. Janne, tässä on talo. Mä näen sen markettiin mieluummin. Onko tässä on se jobikin? Se on aika pelaajakin vitu. Mä
ota kirves käteen. Laase. Häh? Laase. Pyö panoksi. Haluutsä vaan uhkailla sille? Eikin mä oon muuta hyvä. Ja Markus sieltä lähtee henkiin kohta. Kyllä. Lupaus on lupaus. Haluutsä jäädä tommosen punaisen hatun talous? Sopis sulle. Kypärä sopis sun outfittiin toi. Oikeesti kato. Laita pää. Ei, no kato mikä mulla on päässä vittu. Tölki avaaja. Sille ettei hevon vittuakaan enää nykyään. Ei tee vittu. Kirveellä saat paremmin auki ne kurkut. Eikö se? Kirveellä lähtee niinku 20% vähintään. Ei lähe enää vittu. Just äsken avasin niin mulla. Onks tää nyt tyylikkäämpi sun mielestä? Tuo vähän, että katsotaan. Miten taitava sä oot vähän... Et sä nää mua pitää. Nää mä tästä välistä. Mistä välistä? Tähän tuon takavainen välistä. Tuot sä mitä... Mistä välistä sä katot? Perseen reiästä. Seisoin tässä. No, onks tää parempi vai toi toinen? No, toinen ehkä herran niin paljon huomioon. No, mä ehkä mä otan sen. Seksikäs mä ota mit... Alussa peres perettä. Tää on mun suosikki kaupunki Krasnostav. Mihin se meni tänne? Se viereinen kämppä. Vihreisö? Joo. Tässä on poliisilaitos, minä sinne. Missä? Täällä, ylhäällä, ylämäen. Ylämäkeä. Mä ootan sua täällä. Mä näen sut. Mä näen sut. Vittu jos joku ryöstää meidät nyt täällä vittu oikeesti. Harmittaa vähän. Niin se aina menee. Täällä on pelaajia tässä ja mulla on varmaan. Montaakaan. 10 tai 100. Itseasiassa täällä on aika täynnä tääkin. Siis kaikkihan nää täyttyy näköjään. Heti kun tullaan tänne, täyttyy nää kaikki servut. Ja rakkia. Hei, siinä on liivit suus. Anne. Piivit on sulle siinä. Koska mulla on jo tommoset liivit. MP5 mäkki, mä silti teen mitään. Eikö siitä saa kutit? Vai onks PM-rakilit vai tässä missään? Saa, mitä tekee 9 panoksia. Voi, maistuu aika hyvältä itseasiassa. Mulla tuo pistoli kotelo, niin mä kehtaan ottaa tuo liivi. Tuo on joku vito lipasta medalla, mä en näe mikä se on. Kannattaa ottaa jopa ykköspaikkaa se. Kuka on? Ei, mä löin kirveellä vahingosta. Kirveellä löin pöytää. Tarve päivä. Kyllä se ykkösen katsoa kokonaan. Joo, kaikki antautuu paremmin kakkosen kuin poliisi vaatte. Sakerilla kiinni. Tää painaa sen rautaisen mekon päälle. Jos ei silloin mekko, ne pistää sille mekon päälle ja sitten... pistää kakkosen sen jälkeen. Tai siis niinku kakkoskerroksen. Siitähän tässä oli kyse vissiin kai toivottavasti.
Missä on tommonen hirveä kalli kivikko tulee ihan kartan yläosassa? Tässä on saatana tuu. No on pitkä. Ei se voi olla. Tarviks tulitikku? Pitäisikö tähän nuoteen ennäkin? Voinko sä olla, että mä oon kuus? Mä otan nyt mukaan. Tehdään nuotio. Heikki, missä oot? Heikki! Punaisen ja vihreän monoliitin välissä. Aamme tuon asiaan. Okei. Tässä nyt näe niitä, mutta ehkä... Mulla olisi harkentavis tässä varattu sille. Joo, hyvä. Eikö se olikin... No niin, no muutkin sanon. Taju pois ja marjoja syöttää. Eikä tää poliisilla, että jos on koluttu, lähetään vittuun täältä. Panna ovi kiinni, ettei kukaan näe, että mä oon käyty täällä. No mei tähän punaiseen rakennukseen. Mei tähän nyt niin punainen. Mitä meidän se lopettaa? Eiks muuta vaan mennä punaiseen rakennukseen? No ei kyllä periaatteessa. Ah, ei. Mä en vähän niin. Mitä toisia punaisen rakennuksen? Just se aloitti vittu, ei se voi lopettaa vielä. Heikki ois päässy vielä servulle, Janne lopettaa. Heikki, pidä kiirettä. Te ootte tos. Mä löysin limppariin. Juossa sä tänään ennen kuin me juon. Mä kato kun sä juot se vittu. Mä olin taas makamaa. No ei, pakko tota... tuolla kypärillä on vissiin maata kivi. Sä tarvitsee nostaa päätä, niin ei vittu tipahti maahan. Onks joku antennisi kypärästä? Tossa joku nyppylä tossa. GoPro. Häh? GoPro. Mikä se on? Kamera. Action kamera. Tää jumi voi. Tää kämpäs on vesipullo. Oho! Hävis kaikki FPS:t yhtäkkiä. Aa, siellä auttaa, kun laittaa V-sykki päälle ja pois. Mä käyn röökylleen. Mitäs, mä oon opettanut ton sulle ite vittu, mutta näin se on joo, totta. Et sä opettanut mitään muuta, kun sanoit, että V-sykki ei toimi. Että jos V-sykki on päällä, niin FPS tippuu alas. Se on totta. Se on oikeesti totta. Mutta fakta on siitä, että tää peli vaan kusee ja aina miten se voi korjata on periaatteessa. No kyllä se riittää joku muu kuin V-synkki. Vesti, mutta kyllä se helpoiten saa. Joo, oli 3 FPS, nyt on 43. No se ero. Vähän. Periaatteessa. Se on muuten, Janne, oot kattanut Twitchin Deitsi-lähetyksiä oikeesti? Ei, mä oon pitkä aika. Mutta ne huippustriimaajakin, niin ne käy tien näitä meidän asetuksia oikeesti. Ei oikeesti tiedä. Niillä on ihan vitun paska se laatu. Onks se sun post-processingi? Vai mikä se oli? Niillä on ihan paskat nää asetukset, oikeesti. Niillä, mitkä oikeesti tienaa, tekee rahaa tällä, niin niillä on paskemmat vitu lähetykset kuin meillä tällä hetkellä. Jos sulla on samat asetukset kuin mulla. Meillähän yksi hetki tuli meidän tiimiin vittu. Tää on rakista kirveelläkin. Niin tota... Tuli vaan sanoa, että miten vittu sulla voi olla. Sä et oo partneri ja miten sun voi olla niin noin hyvä toi kuvalla on sille. Koodi. Niin mä sanoinkin sille, että sitä on säädetty kuule jonkun... Jondin verran vittu.
Sulla on todennäköisesti aika lailla samat asetukset. Huippustriimi. Niin, yhden. Aina mitä valti pois, niin mä itse asiassa pystytään katsoa striimi laahautuu. Nyt se pitäis striimaa full HD. Niin, mutta nää date-asetukset vaikuttaa myös siihen. Nyt siis se on jo aina, mitä mä kävin ihan mokkaan, mutta... Tässä viima-asetuksessa. Siis, paljon sulla kilobitteisiä? Tuossa on reppu. Hei vittu, onks toi on ihan isompi kuin mulla? Tuossa. Täytyy eka kamatsaa. Paljon sulla kilobitteisiä näitä taas? Onks sun full HD? On. Sitä 6,5 mikä se on? Se riittää, että... Jos se... FPS, paljon FPS. 30. Siihen se riittää helposti. 6,5 joo, muistin mä oikein. Ei mä viittää 60 FPS, sitä viimaa keitä paskata. Mikäs tää city, missä tää parlamentti tää on? No se on just se... Eiks se on just se, missä me äsken oltiin? Ihan se... Svetlo. Onks se se? Se, missä on kirkko edessä patsas. En mä tiedä, mutta siellä on se helvetin korkea rakennus. No ei se sit se ole. Onks se toi... Iso kaupunki? Iso iso. Novodmitrovski. Onko se missä ruudussa? Ylhäältä? Vittu, se on tullu, saatana. Neljämme tuli yks suomalainen striimi. Heikki oli adminin kanavalla. Vittu, että bänni. Ei antanut. Se antoi perus. No ei se antanut tekemään. Oh, Kieltä banaania. Vittu, aina on hirvee kaks pieniä. Vittu, tää on sienen vika. Saa pornotähtiä nimittäin Suomessa. Voi sitä räävyttömyyden määrää, kun sä olisit joskus meidän saunaillassa, kun no, on vittu, tuo... Täytyy ehkä peru kaikki saunaillassa. Anssi ja Kari mukaan, niin voi vittu, että kun sitä ihan oksat pois sitä hommasta. Niin, sieni käyttää nimeä Herkkutatti. Ihan varmasti. On sitä joku semmosetkin sanoo. Meistä osaa tulla käyttää nimeä myrkkysieni. Ei vittu jäänne oikeesti mua kauksetta. Mä puhutaan safkasta, mistä sä puhut? Vittu, että kaksimielinen tuli taas, tuo Markus. Tiedä, mistä sit tuli. Hyi, minkälainen tuo Markus on. Se on kauhea. Kauhea. Hepsissä sanot vaan. No, oot säkin Markus joskus laittanut sieltä patongin väliin. Milloin muka? Mä elän iltasi. Ennemmin nukkumaan menoa. Sieltä patongin väliin, mitä se tarkoittaa? Sientä. Siis... Oikeesti mitään. En varmaan laittanut yhtään sieltä patonin väli iltosi. Ei mulla oo sieniä ees mitään, eikä patonkiakaan mitään. Mä söin ruisleipää mitään. Ainakin tästä lähiä. Mä oon reissumiestä. Ruisleipää vähän kuivaa, sieltä oli rasvaa päälle. Reissumies maksaa 0,85 prismassa 11 jälkeen illalla. Ja kun ennen 11. 11 jälkeen se ei maksa mitään, jos sen käy sieltä hakee. Ne riippuu ihan se kiinni. Onni.
mä sanoin, miten vittu ne pankkiryöstä tai pankkiryöstä, et sä en mä oikein tiedä mitä tyyppejä ne on. Eli voi sanoa arvokuljetusautoryöstä, eikö me ei saada ryöstettyä mitään. Ootteks te jätkät, hei, yks asiasta viidenteen vittu. Kato, eilen kautta tänään, kato yhden huippuelokuvan vittu, 3 tuntia kestää. Mikä nimi ne? Heat. Ajojahti. Arvaa mikä peli on tehty sen perusteella. Driver. PD2. Se on ihan saatana sama asia. Miks mä muista hittiä? PD:stä löytyy Steamista videoita. Siis ihan tommosia tehtyjä videoita. Siis PD on oikeesti tehty hiitistä suoraan. Täysin. Oikeesti. Kattomassa. Häh? Ootko käynyt kattoo PD:stä tehtyjä minivideoita? Ja itseasiassa mullahan on PD2 itellä. Mä en oo vaan vittu pelannut sitä. Pelaa joskus. Oikeesti pakko mennä, koska ton elokuvan jälkeen on pakko mennä pelaa sitä vittu oikeesti. Vittu siellä että heikiltä. Ei. Löytyy. Ai helvetin hyvä. Se on periaatteessa. Luultiin että se on hyvä peli, mutta se on ihan paska. Ei, mutta hauskahan se on vittu perseen reikä. En mä usko, että se paskaisi. On se on Patin nelonen, se on hyvä peli. No eikö nyt puhutaan PD:stä? No se on ihan paska. No ei se on ihan paska vittu. Pistä sä vaan kuule sientä sämpylällä. Sientä sämpylä, mitäs toi nyt taas toi? Täällä on hanskat sulle, tuu hakee. Kummat sä haluat, mustat vai veiket? Musta, tietysti. Mistä? No ei, sulla paljon jäänyt vaihtoehtoja. Kummat sata? Tykkää mustasta. Se on vähän niinku, kato vieraat, sitä kävis. Mustat hanskat käissä. Tietäis vaan vittu, kyllä mulla on yksi neikeri kävikin täällä. Pari kertaakin jopa. Miks mulla on semmonen fiilis, että sieltä tietää? Mulla on vähän semmonen fiilis, että sillä ei enää kukaan käy. Missi? Kyllä se no ei, no ei vitussa käy täällä kyllä kukaan enää vittu, kun ne maksaa ihan vitusti. No en mä sutene sieni, mä en tarvi sulta mitään halvempia vuoreja tänne vittu oikein. Se oli 2500, vaikka paljon se oli yö vittu. Oli kallis. Pari yötä mä pidin sitä täällä. Vankina. Ei se mitään vanki ollu, mä vein sen. Missä vitussa mä oon kuttu saanut? Ei se kotiakin sitä, ja sehän rukkoilikin väliin, kun se oli uskuvainen. Oikeesti, uskuvainen. Päästä Markus minut jo menemään. Ei. Mä käytiin saunassa, pesin sen selän ja sen pimpin ja kaiken vittu ja... Katsottiin metsien miehiä, katsottiin sen kohta TV:stä, ei ymmärtänyt hevon vittuun katsoin. Mulla oli hauska. Krasnistaavi 2 ja johonkin 1. Onko sitä varten selvittää, mikä toi Robopopka on? Vittu, kun tää on niin epämääräinen tää kartta, kun tätä ei saa zoomattua kunnolla. Veikka Janne, että se on lentokenttä vaan. RPO siis ihan... 3. Se on airport. Oisko? Sanslate. Kieli venäjä. Oikeepäin toi kolmonen. Kolmonen oikeepäin jännä. No joo, mutta siis toi... missä on A? Tämmönen tyhmä A. Tossa. Missä tiedätkö, tää pato on? Tiedätkö miten helppoa tää jännä jos siis Lemmi ois täällä pelaamus meidän kanssa? Janne. Kvotsno. Aa, onks me siellä vai? Missä on? Mennään sinne, se on NVL. Missä kuossa on vartalla?
Severogradin lähellä, vieras alapuolella. Iso kaupunki. Missä? NVS:stä vähän oikealle. NVS:stä vai NVS? NVS. Mennään sinne. Mennään. Mennään NVL. Mä haluun NVAlle kuolla. Auspopka. Katsotaan, mikä vittu. Auspopka ei. Janne, Lemmingin lupas, että tulee maaliskuussa pelaamme. Eikö nyt ihan maaliskuun vittu? Niin no, kun loppuu maaliskuun. Sehän lupas tulla maaliskuussa pelaa meidän kanssa. Pakko laittaa sille sähköpostiitin huomenna. Vois me tietysti soittaakin, on mun sun puhelinnumerokin. Hello gamer. Gamer, Mr. Gamer, how are you today? Are you fine? Are you fine? I hope you are fine. Mitä vittu tämmöstä paskasta näppiksestä? KKK ja... Dubrovka. Eli tossa ku vuosi, no... Dubrovka ristäs. Mulla on tässä. Ei me kanta mennä NVL. Mis siedi on? Onkohan kun mä yritän löytää? Me ollaan 095035. Mä en osaa sanoa, kun mä en tiedä tuota lätäkköä vielä. Siis ei me tarvi NVL mennä, ei siellä on vittu mitään. Mut me ei kannattaa juosta tuohon Quadron kautta Severogradiin. Mennään Severogradiin, se on iso kaupunki. Mennään sinne. En ymmärrä, miksi tää on niin vitun pasku tää mappi. Heikki vielä lentämässä linnuilla? En. Ootsä täällä? En. Eikö Heikki rakentaa beissiä? Missä sä oot? Tässä joen rannalla. Siis eri peli. Joo. Vittu sun... Heikki! Heikki! Ja nyt se lähtee. Kyllä se joku aikaa seuraa. Häh? Tulee tappamaan teet. Kuka? Nyt. Se ei tainnut ymmärtää suomea. Kuka seuraali? It's gamers. Mä oon tossa Severkin. Oletko sä laittanut sen lähetykseen, että Suomi kautta Englanti? Fin kautta en weekend stream. Niin, no se pitäis ymmärtää silloin. Tiedätkö, yksi mun katsoja arvaa, mitä sä sanot kerran vittu. Miten mä voin niinku vaihtaa tää kielen englanniksi? Oikeesti. Minkä kielen? Streamikielen. Sä luulet, että se voi vaihtaa kielen vittu, kun se on fin kautta eng. Että put on right side of that screen, you have to click that. Sä? Yeah, you have to click that button. Sä painat sen nappuun, että puhuu englantia loppupeilla. Eikö sä toimit tolleen? Älä sä oikeesti kysy, niin... Se oli muitakin katsoja, niin vittu, rupes dissaa sitä aika pahasti sen jälkeen vittu. Et se voi oikeesti olla noin tyhmä vittu, kun sano sille ihan suoraan vittu. Mutta oikeesti, on se aika tyhmä. Oikeesti, mieti, se oli jenkki. Yllätys, amerikaans. Ei. Quotsno. Missä te ootte? Quotsno. Se on Krasnostavista länteenpäin, Severogradin alapuolella. No mä oon Severogradissa. Just siinä, minkä sä sanot. Severissä. Mä oon tuossa Severkinossa. Severi on kivo kaveri. Tuo Otto. Missä sä oot? SBERGINO. Ei kun mietin, missä pääsee se kartta ylipäätään, mutta joo löytyy. Siinä on tuo
Lätäkö ylite tuon silta näkyy tossa? Vittu, tää on paljon parempi. Aa, tossa, joo. Niin mä oon suunnilleen vastapuolella, tuon tien tuolla pohjoispuolella myös, rinteessä. Jos tää kosnon läpi, niin juoksi se Evergrade. Joo, mä haluun kans niinku ruokaa sieneltä oikeesti. mä juoksen vähän matkaa tuosta eteenpäin, ja sitten alan tulla alas. No mulla se oli kiinni. Tarvitsi lisää vesipulloja? Tarvii. Siinä yksi sisällä. Missä? Missä? Täällä. No se ovi... Toi on hämäränäkäs, toi ovi on kiinni koko ajan oikeesti. Jätkä vaan menee oven läpi oikeesti. Mut ei kai tää streamista. Sillä on paremmat koodit. Mut kaikkee tyhmät mikä siinä on, niin sä joudut avata sen sulkee sen auki. Niin, se kiinni niin oven. Niin, niin no. Jotta saa sen auki. Se oli hyvä näköisesti, jotka meni oven läpi, vittu. Katoin vaan, että kuuluu ovea aukas ääni, että ovi on kiinni ja pysyy kiinni, jotka meni läpi. Okei. Okay. Ei oo hakker vissi, ei oo vissi, vittu, pannit tuli. No se tuomaan hakker hunter oikein, toinen haksaa vieressä ja toinen pettää, mitä tästä tapahtuu. No. Ei, tää on vaan joku puki, et mä näen seinien läpi. Joskus Call of Duty 2 aikaa katselin just Punk Boosterin screenshotteja jostain matsista. Punk Boosterin? Kysyisin teet jätkältä. Mitäkään nää? Epämääräisen näköiset hahmot on mitä näkyy tässä seinien läpi. Ei mulla toi näytöohjaa rikki, niin sen takia siinä. Mutta aika tyydekkäästi sulla on kumminkin rikki toi näytöohja kerta. Siinä kyllä kaikki muut jätkät täällä. Se on ihan hyvin rikki sillä. Jotain niinku pojat pelas, kun ne pisti kaksi Xboxia päälle ja molemmilla oli tuo Call of Duty. Pelasivat, niin tota... Sitten tuo vanhempi olla selin tähän nuorempaan, niin nuorempi kahto olkapää ylit, että missä se kohtaa se on, ja sitten hiippaili taakse ja ampu päähän sitä, niin vanhempi, että voi vittu, mistä sä näet, mutta että miten sä voit nähdä? Sitten vilkas selkänsä taakse, ei jumalauta, sitten tuli sota. No, Janellehän menee vieläkin läpi, tai kun mä sanoin, kun se pelasi sitä Tomi ja Jerri silloin aikoinaan. Siitä aikaa, niin... Mikä boksi se oli, Janna? Muista Nintendo. Ah. Niin. Niin, tota... Missä sä oot? Tässä mä seisin. Ah, tuo alaspäin. Nintendo, joo. Tomi ja Jerry pelas. Kusetti silleen, että se lopussa tulee iso juusto. Edammi tulee se lopussa. En tiedä, miksi mä kysytin sinne. Joku syy siihen oli. Jari palaa vieläkin emulaattori sitä, sen takia se ei kerti tradeissa. Ja se ei koskaan uskonut sitä, että se, ei siellä oo sitä edammia, vittu. Ei siellä oo. Mä sanoin, on se siellä, vittu. Pelaa läpi se peli, niin siellä on se edammi. Se pelas sitä, vittu, 5 vuotta varmaan, vittu. Ei se koskaan löytänyt sitä edammia. Nyt se on vasta uskonut, että ei sitä kyllä oikeesti oo, vittu. Eikä se vieläkään varmaan usko sitä. Ei, se ei tietysti. Jani oli ihan pelihullu, vittu, oikeesti. En. Sä pelasit ihan järkyttäviä määriä, vittu. 28 tuntia päivässä, vittu. Etti sitä vitu edammia, minkä mä sanoin, että se on siellä. On se siellä, vittu. Jani voi itse kertoa sen lopputarina, mutta näin se meni. Ja menee.
Mä kyykky. Me makaa. Näkee paremmin. Kyykkis mä näen vaan. Katso ylös, vaikka sit näkee jotenkin. Mä näen vaan kyykyssä sen kompassa. Si käyt sä editoimassa sitä eilistä videoa jotenkin vaan. Ei sinne pitää editoa tuolla. On se aika hienoa. Oottakö te missä? Severgradin rajalla. Janne, olisi oikeesti hieno. Joo, mutta ei se editoitavaa kello mitään semmoista. Niin, jos leikkaisi vaan parhaat palat pois siitä. Tai sit johonkin uuteen videoon. Nyt se ennen mutelle kuulosti siltä. MKV. Reppu näki tuot puusen juuresta. Vittu, kun tää on niin epämääräinen karttas. Yksinkertaista hommaa, kun ei saa saatana peliin tehtyä, että tehtäisiin siis kunnon kartta, jos saatana sitä lopetetaan näkymästä kaikki pitun kaupungit. Ammuin. Ei sinne mitään. Itähän sä kuolit, saatana. Missä siinä? Itähän kuolit, saatana. Mä saatana sä kuolit. Mä yritän tästä vitu epämääräisestä kartasta saa selvää, että missä mä oon. Tota, semmonen, tiettänkö työ siinä, näettekö työ semmosen kaivoksi? Missä? Olisiko se jossain 086-087? Onks tää kitsit käytös, kun se on vittu oikeesti? Maksimi. Otat siitä sen maksimikorkki. Paljon lähempää. Joo, kyllä mä oon, mutta tota... joo. Elä kiinnitä nyt huomiota siihen korkeuteen, vaan otat saatana sen kohdalta sen... Mutta pillun nussimiseksi, kun tää on niin epätarkka kartta. Vituttaa. Kyllä, ei tiedä, että siis kympitarkkuudella edes mihin ruutuun pitäis kattoo. Niin, siinä on semmonen kaivos. No ei se näykään saatana kartassa, kun tää on niin epämääräinen. Onko sulla se tavallinen kartta? TSTP. Se on itse asiassa aina kartta, mitä kannattaa käyttää. Ei mikä on. Ei, mun pitää pelin karttaa. Niin.
Pelikartta voi olla ihan mitä voi. Pitäköhän tuossa kyltissä lukee. Tämä lukee. T-E-P-E-P-O-R-P-A. Ja toinenkin muistuttaa jotain aata. Taitko ylös? Uskalla jää tuon tielle seiso. D-E-P-E vai? T. T. T-llä. Celsius. C. C-E-Bertta vai? C. Niin kuin Celsius jänne. Kumpi P? Säätänä. C. Niin kuin Celsius. Ei B. C. Niin kuin Sisiliskun. Monta C-tä sulla on siinä? En enää viti jää kahtomaan. Heikki tietää, täällä on näitä kaivoksia. C-E vai? C-llä se alkaa niinku C-llä. Joo, mutta sen jälkeen se oli ainakin P, mutta nyt se vaihtuu C-ksi, T-ksi, E-ksi ja K-ksi. En ehtinyt kahtoa siinä hirveän. Pitääks se ympäri? No, mä oon tässä saatana Sever. Severgradissa. Tässä on joku vitun kaivos tässä. Severgradissa, okei. No sehän niin. Sehän kertoo kaiken. Se on tuossa no, se ihan on rajalla. Severgradissahan me ollaan. Niin, se on siinä ihan rajalla. No, tuonne mehän tuonne itäänpäin, niin rajalla niin on tuonne kaivos. No, mennään sinne jonnekin. Ja me löydetään sieni. Mitä sinun on lähistöllä? Lähistöllä? Niin, no tässä on kaksi latoa ja sitten tuossa on tuommoinen punainen rakennus täällä. Markus hukkas tuona pyssynsä ja sitten se väitti, ettei siinä ole kuteja ja sitten se ampui. Oho, onhan tässä mitä hyvä, ettei se ampunut ketään muuta. En mä oo koskaan. No ehkä kerran oon ampunut. No et sä mua ampunut silloin. Noin, mutta kun sä väittelit Heikin kanssa, että käykö siihen, onko siihen ammuksia, ja Heikki sanoi, että siinä käy samat ammukset kuin Ripetteri, että sulla on niitä ammuksia. No ei tässä oo ammuksia. Mä näen nuo kerrostalot. Ja sitten tuun koulu. Mennään autokauppa. Autokauppa, mikä on autokauppa? Se missä on niitä... Ei, Janne juoksi. Sontit paskapäivä perässä. Näettekö tuo urheilukenttä? Tapeset, vaikka tappaa vitsi. Näettekö tuo urheilukenttä? Kuulet sä tuon laukaan? Ei. No sit me ei ole kyllä samassa kaupungissa. Ei tää mitään urheilukenttä kaupungissa. No on. Tuossa koulun vieressä. Jos ei sit kuulu tuota laukaista, niin emme voi olla samassa kaupungissa. Ääks sitä nosturi? Minkä vitun nosturi? Tää on nosturikin. Ei jumalauta. Tää on Konecranin nosturi. Näyttäis olevan. Puolet on viime vuonna. Nyt kuuluu laukaus. Aa, no sit me ollaan sama kautta. Tuossa tuli aika kaukaa. Ammu sekin jänne. Tää elää ammu. Kirveen. No ammu sit. Nyt kuuluu kaksi laukasta. No ollaan me samassa paikassa. Kolme. Neljä. Neljä laukasta. Verta lentää. Ei vittu. Ollaan me samassa kaupungissa. Näks ton sillä? Noin neljä hattivattia. Hattivattia? Täällä on silta, missä on... Tässä on kyllä naitu joskus juhannus yöllä. Nyt mä näen sen nostun. Ei me enää nähdä. No, eli se oli väärässä, se oli yhtä päivästä. Tossa on tuo kerrostalo. Janne. Mulla on kerrostalo ja nosturi välissä. Kerrostalo ja nosturi, no menkää sinne kerrostalolle, siihen ensimmäiseen kerrostaloon. Ja nyt onko yksi? Toi on vissiin viimeinen. Siinä on kaksi.
mennään latoon. Kaksi kerrostaloa vierekkäin. Kauempaa ne näyttää yhdeltä. Mä oon ladossa ja täällä on hirveenäintikilpailu käynnissä. Hirveenäinti. Hirveenäintikilpailu. Kukas siinä juoksi? Toista me. Joku kirves käessä. Aa, onks... Kato mun naamaa. Meneehän nyt kahtomaan, niin tässä on kaksi kerrostaloa, niin ei tarvitse siitäkään enää väitä. Yksi. Jos siinä ei oo väliä, kerrostalo välissä. Niin, tuo on varmaan umpinainen tuo aukko, josta näkyy nuo puut tuolla toisella puolella. Se on musta aukko ja siihen ei kannata kenenkään kävellä, koska siihen käy huonosti. Jep, mä oon ihan samaa mieltä tosta. Tässä on mun painaa F11. Varmaan hävinnin väritkin sit napsa. Oikeesti ei varmaan näe sit näppiksi. Enää et saa F-ikstä. Mennäänhän tuonne Montun luokse. Tullaan tuo punainen hallu. Kuulostaa hyvältä. Mennään Montulle. Ei mitään petä ketään. Mennään Montulle. Hiekka Montulle. Pimeellä. Sä Heikki. Sillä on puukko ja veitti. Jostain vaan karkuu sivilisaatiosta. Kaikesta vittu ja vähänkin liikkuu. Mulla voisi mennä toiseksi. Ihan hetkeksi aikaa. Minne? Tätä. Onko se on granaatti taskus vai? Miks me tähän koppiin tultiin? Ei, tänne on tossa on Janne. Miten mä sillä tehdään? Ja tuossa. Winchesteri. Hän anna mulle se, jos sä halusit ennen. Se on rakkimaassa. Se on paras asetta Winchesteri. No sillä mä en sulle annaks. Sori nyt. Ruokaa aika vähissä, mutta juomista nyt onneksi. Tuosta saa 2-2 kuteen. Monta juomapulloa teillä? Mulla on 2. Okei. Okay. Yksi on tyhjä. Tossa on yksi ylimääräinen morfiini. Voisi ottaa sen muuten vaan tulee parempi fiilis. Kaikkea täältä löytyy. Joo, mä voisin käydä tupakilla. Älä tukehu siihen. Ota Janne tosta maasta näin loputtomaan. Siinä on ase, rakki. Ei se panoksia varmaan. Mulla on rakki taskussa vittu. Onko? Ah, siellä lipas vai? Vittu, mä taas ensin. Mulla on ase vittu. Nyt kannattaa sitten varaa mitä sanoo tän jälkeen. Mm.
Mutta hyvä, kun repustella tuolla aseella, niin se helpottaa aika paljon elämää. Mille aseelle? Mille tahansa aseelle. Se menee selkään. Rakkeen nyt ei mene selkään. Mulla oli sillä koko ajan. No, mutta kun mulla on repustila, niin ei se mene. Oli mullakin repustila. Mulla on semmonen reppu suoraan. Passu. Jos ei sulla ole tilaa, niin se tiputtaa se ase. Niin on käynyt 100 015 kertaa oikeesti. AKM rumpulippalla täys rumpulipa tävis viimeis. 75 kutia olisi ollut siinä, mutta kaikki hävi. Tiedätkö minkä takia? Mä otin flashbangin käteen, niin se heitti sen aseen vittuun. Mä heitin flashbangin, testasin vaan sen ja... Sen jälkeen kun tuli takas servulla, huomasin, että aah, ase näkään, hän tippu siihen maahan vittu. Jos se repussa on tilaa, se pistää selkää se. Jos se ei selässä ole tilaa, se heittää sen maahan. Niin se menee. Tää disko. Oh. Mulla tanssii. Ettei kukaan huomaa meitä. No ei varmaan huomaa. Loistaa punaisena vissiin tää koko vitun kylä täällä. Se ei voi olla. Onko Pepsi? Kuka sä älympää keksi tuon sytyttää? Ei se olisi, kun me tultiin tänne. Siinä on rakki mun kohdalla. Mulla on rakki vit persereessä. Siis taskus. Mutta hyvä, kiitos siitä. Otin mä liippaat siitä pois. User joined your channel. Hei. Seis. Moi. Seis. Hei. Moi. Kuka sinne tuli? Mitä se tekee? User left your channel. Noni. User joined your channel. User joined your channel. Moi. Moi news. Hello. Hello. How are you? Hey. Erstmal den Bot, Jungs, erstmal den Bot gemutet, ne? Hey. Bot? Ja, moin, easy Snack halt, ne? Erstmal den Musikbot gemutet, Jungs, ne? Ja, das ist Musikbot, ja. Ja, ja, mute. Er hat muted. Ja, Glück in der Küche. I also muted that. Alter, die kommen aus Schweden, Alter. Komm halt die Fresse. Komm halt die Fresse. Ne? Ja, you can mute all of us. Ja! Ach, ja, ja, oh ja. Oh ja, blass mal. Wir sind so behindert. Tony Montana, Alter, Tony Maroni. Ja, ja, Tony Luca Montana, Tony. I'm fucking Scarface, you know ach, me? Ach, halt's Maul, ey. I'm Mr. Scarface. Tony, Alter. Jetzt aber so zickig. Luca Tony, Telefon. Luca CPV, Nummer uno, Bella Donna, Mann. Thank you.
No, nyt on paljon rauhallisempaa. Yeah, you're a good singer, but sorry, I will mute you. Pistille muteille. See you. Tää kanava ei ihan kehtää putkin pois, kun tää alkaa teille. Minä lähes tuonne alueen. Buddy left your channel. Mä en tarkku muteen vaan, no sehän sillä siitä. Sieltä lähti omalla. No, mennään sit sinne. No mennään sit. Channel switched. Joo, mä uskon sen. User joined your channel. Ja vittu tommosta. Error. Joo, sinne voi tulla, mutta ei sitten siellä tommosta paskaa paskaa. No, voi se jauhaa periaatteessa mitä haluaa. Me jauhetaan ihan samaa paskaa siellä itse. Joo, joo, mutta ne tulee jauhaa sitä ihan. Nyt! User joined your channel. Annet. No, mulla mutellaan näin muutenkin. Missä te ootte? F11. Markus. Häh? User in your channel was banned from the server. Kuka bänni? User in your channel was banned from the server. Ah, koi. Ettei siihen elämme ihan lopullisesti hermoa. Se meni jo. Vittu, mistä mä löydän noin. Ne, mitä ne teki ylipäätänsä? Eihän ne tullu korrollaamaan saatana perässä tulevat. Samalla servoilla. Ei, mihin vittu te menitte? Mä ammuin yhteenne pää. Mä sanoin. Mä en liikkunut mihinkään siitä, Janne. Mistä? Siitä mistä mä oon... En mä liikkunut mihinkään tässä. Tästä tiellä mä oon. Mä oon siinä ladon takana. Varmaan siis samalla, mihin me jäin. En mä oo tiennyt, mihin sä oot jäänyt edes ylipäätänsä. No, vaikee sitten sanoa, mutta... Kaksi kertaa on näkyy tossa. En mä oo liikkunut mihinkään tossa. Sä oot varmaan ite liikkunut sitten jonnekin. Ja siinä oli juoksin siemen perästä. Kaksi kerrostalo on näkyy ainakin tossa. Niin on se lato, missä oltiin äsken, niin sen... Luona on ollut se lato, niin siihen. Tossa on ne kerrostalot, mä menen sinne. Ladon takana on sitten muu ukko, jos on. Mä oon nyt kahden kerrostalon vieressä, mä näen siihen välikköön ihan suoraan tästä. Kuinka kaukana olit näistä kerrostaloista? Vieressä. Vieressä? Ah. Ne. Olti tuo ihan saatana kaukana. Mä kyllä ymmärrän miksi. Mä en ymmärrä, miten tähän löysit. No just juoksin tähän vittu. Niin, mutta siis aikaisemmin tähän suuntaan. Mutta näin nää kerrostalot. Mä näen nää kerrostalot. Häh? Sitä. Siis sitä mietin. En mä oo vittu juossu yhtään mihinkään vittu. Mä olin tuolla tiellä tuolla ylhäällä tuolla mäellä. Mietin, missä vois olla porukka. Mä etkään tätä tietä. Mä
No, eiköhän ne porukka löydä meidät. Niin se on aina käynyt ja ne tulee aina käymään. Ei meidän tarvi ketään etsiä. Otetaan ne sekunti. Sä katso toi botti, kun se kuoli nyt kerran. En miksi. Okei, se heräs henki, hyvä. Kato, onko se zombi? Ammus. Hyvä. Siellä ladan takana mun ruumiilla on se vihreä reppu ja siellä on se pumppuhaulikko ja ruokaa ja... Tää on pikku akku. Tekee vaan niinku jakso keräällä, että auto on sitten, että auto ei vaan kun nyt ei oo. Niin, jos on, niin se löytyy ne vitusti korjaamista. Vuoteis kulmassa on auto teltan sisässä, kerätkää se akku siihen niin, ja tulppa, niin mun repussa, tai siellä oli tulppia. Sitten ollenkaan se Barbarin. Joo, ei se kyllä kumpia kuraa, jos on väreissä. Jaakun veri oli myös väärä. Joo, siis jos se ei oo kirkkaan vihreä, niin otin tästä mukaan. Se oli vähän, mun mielestä se oli haaleen vihreä. Joo, kirkkaan vihreä on se paras, niin toi oli vähän huono, toi ei mukaan starttaa se laukku. Alko vihreä tamponi itseasiassa. Tää tosi vihreä. Mikä tää on? No on tää olla, en mä koske siihen. Joku on koskenut kuitenkin siihen ennen mua. Ei täällä ole jäänyt mitään tää katolle, eikä niitä tulla sitä. Alas. Tää zombi on. Oh. Älä ammu turhaa, mä voin hakata kirveellä. Se on siinä vittu. Näet sä miten hyvä suoritus.
Oikeesti. Kattokaa, mä täyttäis sitä, kun mä luotin sun. Nauhoitit sen siis. Onks se VHS? Ei, sitä on hakattu tommoseen kivilevyyn. Mihin sä menit? Et siinä sä oot. Sori, kun mun kaatu viskit saatana meni huulesta yli, kun sä sanoit tos oikeesti. Kivilevy. Jos mä oon tässä. Ala-asema on pakko olla kirves. Käy hakee se. Pois sieltä. Tomma just halusin. Mä arvasin, että täällä on. Mä arvasin. Eli täällä hitsausmaski. Mä oon hyvä, mä arvaamaan. Sitten täällä on masete. Yhä mä heitin just siihen nurkkaan. Ei, mut siinä oli kaapin päällä. Et sä onks sun samanlainen? Ei, mä tykkään tommosesta pienemmästä. Pienestä. Tykkäät semmosesta pienestä. Vähän niinku sienikin. Niin hampaista vai? Niin. Niin, no joo, totta sekin. Toinen puoli. Aukeas tää luukku, aukeahan se avas. Ahaa! Lippis! Ota sekunti. No niin, mennään. Tää on hyvä, kun täällä on wannabe-admineita oikeesti. Aina. Hyvä. Oh. Missä? Painahan P-tä. Mä löydän. Ah, tossa. Ne. Ai, just lehtonen. Paddington Bear.
tää vai? Välillä on joo. Tarvitsi oikeesti niitä autoja ja polkupyöri, kaikki mitä on luvattu pitäis saada vittu, eikä voi lupailla oikeesti vittu. Oikeesti. Arma kolmas, ne on ollut kaikki jo vittu herra siunaa vittu 6 vuotta. Häh? On. Sehän on siellä. Siinä on 2 eri tyyppistä jännä. Oikeesti. Toinen on kilpapyörä ja toinen on tavallinen. Mulla on tullut niin maastopyöriä vaan vastaan. No siinä on... No niin 3 eri pyörää. Okei, okay. Hyvä kun muistin. 3 eri polkupyörää. Siinä on mummopyörä ja sitten on se kilpapyörä, sitten on vielä maastopyörä, oikeesti. Jeesus oikeesti, mitä? Jeesus oikeesti. Sekin vielä arkista. Joo. Ajattelin tässä hakee kohta vähän rautaa. Joo. Itseasiassa, onks se vielä se, Janne se kartta vielä pystys? Se on ihan vitu siisti. Heikin pitäis tulla sinne kyllä oikeesti. Ja sienen kanssa. Löytyy, koska mä oon hommattu sille. Ei. Häh? Ei löydy Minecraftia, eikä tuu ikinä ole. Siedelle ei oo arkkia vai? Miksi et tuu ikinä olemaan? Se on vaan paska. Minecraft on paras peli vittu koskaan. Se on vaan ihan paska. Se on oikeesti yks parhaimmista peleistä vittu, mitä koskaan tehty vittu. Se on ihan paska. Se on kyllä hyvä oikein. Aina on vika itse ei pelasta tällä hetkellä, niin on se ajan puute, koska on niin paljon muuta mitä pitää tehdä. Sylvainen pelaa kyllä Borderlandsia. Se käy käynyt siihen hetkeen maailmassa. Sille Sylvainen ja meidän servu käynyt koskaan varmaan. Onhan se, se kirkonkin aloittanut rakentaa puoliksi. Eikö on? Niin eikö onhan se käynyt jo totta. Ja sit sä oot tehnyt sitä metroa kuinka paljon? Eteenpäin vai? Niin, tai se mikä menee jäämät siihen maan päälle. Sä tykin sen helpon linjan kokonaan. Tekin vai? Joo. En mä oist nähny sitä. No, oot sä, mä oist käynyt siitä. Silloin kun se näytti sitä. Mitä vittu? Elukat hyökkää kimputeet. Lehmiä, sikkoja ja sonneja menee täällä vittu. Terveä armeija. Kuka ampu? Miks? Ei. Tää on niin hengästä. Ei tää nyt tulee hengästynä, eikö sä ampu? Ja oliko vitu lauma saa tullut vastaan tästä kadulla? Halleluja! Hard rock! Halleluja! Onko se Kaija Kuman biisi? Eiks toi oo? Siellä on ihan oikeesti tommonen biisi. Kaija Koolla vai? No eiks se oo Kaija Koolla, kenellä se on? Eiks se ollu vittu sillä, joka voitti Eurovisit?
Onks sun mielestä Kaijakaan voittanut Eurovisit joskus? Ah, mikä vuosi? Se oli joo, tos mä katsoin TV, se oli 72. Ei se ollu vielä syntynyt silloin, Santari. Kaijakaan on mulla vissiin vittu vähän nuorempi. Se on nyt 77. Janne! Häh? Mitä sä teet? Tietysti sulle Harro Kallelui on tämä, mutta kuka se... No ei tarvi, kun se kuului jo äsken tuossa vittu. Ei, ei kuulunut oikea versio. Häh? Ei kuulunut oikea versio. No ihan oikea versio kyllä kuului siinä. Sä et ite vaan kuullu sitä, niin se on eri versio silloin. Naisella on. Naisen? Mikä tää oli ihan lordi? Eivä nyt mä muistan sen. Eikö tällä nimellä muka... Mistä on Rock Hallelujah nimellä, mutta ei vittu löydy tosta. Jaksit sä niinku paikallaan siinä vai mitä sä teet? Juoksit paikallaan siinä. Vittu oikeesti. Mitä? Häh? Mitä? Juoksit paikallaan siinä edelleen. Aijaa. Niin se hävisi. Niinpä. Säkin se juokset paikalla. No. Mä en tiedä, että on matka. Ehkä se tulet perään. No miks tää otat... Miks tää heitti tää ase vittu? Ota tämä vitun ase käteen. Älä nyt vitun paska, saatana, jätetään aset tohon. No.
Ootsä vielä servulla, Janne? Jää, lähi just pois ja tulin takas. No jätkä juoksee vieläkin tossa paikallaan oikeesti. Jätkä juoksee vieläkin paikallaan tossa vittu. Sun jätkä. Sillä mä en voi mitään. No en mä kyllä mä sen tiedä, mutta... Ei vittu. Tästä saa kyllä... Onko tää maratonille menossa harjoittelemaan? Kyllä sä enää yhdistä servullekaan. Ei vaan. Ei. No, se heitti no, asen pois. Ei vaan, se ei vaan toimi enää. Onks tää täynnä? Täynnä. Ei tää kyllä. Ei oo vissiin täynnä edes. Jotain se alkoi kikkaamaan. En mäkään pystynyt aukaisemaan. Tota semmonen pihassa oli semmonen talo, niin en mä pystyny aukaseen sen ovea, semmosen ovea. No vaihda servusta. Helpompi kun pistää kiinni. Häh? Helpompi kun pistää pelin kiinni. No se aina helpottaa elämää tietenkin, mutta... Jos... Haluan vielä vähän aikaa pelata, niin sit voi vaihtaa servu. Janne, kuuluuko? Kuuluu. Tuutko vielä pelaa? En mä pääse tänne servulle. Ei sinne tarvi mennäkään, mennä eri. Tuu tänne. En mä varmaan enää. Eli et tuu. Ei, jos toi tonnekaan, niin en mä uudestaan jaksa. Häh? Jos toi tonnekaan servulle jaksa mennä, niin... Ne veitsä tuohon puplaan. No kamatat säilyä.